Tervetuloa Potential Meetings-kanavalle ja uuden isomman vahvemman videon pariin. Tein muuten semmoisen taikatempun äsken, tuli salille. Ja salille päästyä, niin on jo aivan litimärkä. Ja sehän ei ole silleen mikään ihme, tälleen niin kuin hirveiden sademetsäsateiden aikaa, tämmönen oikein kunnon monsuuni menossa. Mutta kuitenkin mulla oli sateenvarjo ja mä tulin autolla. Ja silti mä oon ihan litimärkä, kun mä pääsin salille. Mahtavaa. Mutta tulimme siis iltaiselle tai öiselle JVK:lle, a.k.a. Jyväskylän voimaklubille. Ja ajattelin, että tehdään tänään selkätreeni. Katsotaan vähän, miten mä treenaan selkää ja miksi. Ja sit katsotaan, jos mä jaksasin vetää pari rundia vielä nyrkkeilysäkin kanssa tossa. Mä pikkusen nippas tukkitreenissä niin toi mun hauisvamma, se on nyt aika semmonen kiukkunen, niin katsotaan, että mitä se tykkää tommosesta nyrkkeilystä, vähän koukut saattaa ottaa, niin katsotaan minkälaisella intensiteetillä tehdään, mutta niin vaan tehdäänkö ollenkaan. Mutta ainakin selkä treenataan nyt, ja mä vähän käyn tässä läpi, että miksi mä treenaan niin kuin mä treenaan, mutta lähdetään siis jumpalle, ei muuten kuin litskiö. Eikö emme tarvi mihinkään lähteä, koska tässä emme jumpata. Mut siis, kamera paikalleen meillä. Mä pyrin aina siihen, että jos mä teen
viime viikolla vähän enemmän tuommoisia ylhäältä vetäviä, niin tänään mä pyrin tekemään vähän enemmän semmoisia alhaalta vetäviä. Mutta mennään niihin myöhemmin. Nyt lastataan tähän lisää romua ja nautiskellaan. Tää tuntuu ihan kivalta. Otin pikkusen painoa pois ja heitin sen painonnostovyön helvettiin ja kokeillaan nyt saada muutama sarja tehtyä, niin sit voidaan siirtyä seuraaviin lajeihin. Siihenkin, niin
Näin, mutta katsotaan. Suurin piirtein saman levyinen ote. Ja sit vaan näin. Tehdään sama, mutta otetaan vähän rautaa. Alatalia, niin kuin sanoin, niin tänään teen enemmän tuommoisia alalta päin liikkeitä kuin niin normaalisti. Mun suosikki tuommoinen tavallaan alatalia demonstroiva liike on ehdottomasti se, että meet vinopenkkiin naamalle ja käsipainoilla soudat. Se on todella hyvä liike. Nimenomaan mä oon tykästynyt siihen vielä niin, että sä teet sen molemmilla käsillä. Mut nyt tilanne on se, että koska JVK:lla on tällaisia uusia hantteleita. Mä kokeilin niitä tuossa ylätaljassa ja tykkäsin todellakin ihan kirkkaasti parhaat kahvat. Ainut mikä näissä on huono puoli on se, että tietenkin se, että sä et saa näihin remmejä kiinni. Eli nää tehdään sit ilman remmejä. Mut näistä saa hyvää otteen. Tää on vähän tämmönen muovi nahkee tää pinta. Tää on tosi hyvä. Pitää tästä saa tosi hyvän gripiin. Ja kun sä otat teidän isolla käellä tästä kiinni, niin siinä on paljon pinta-alaa kiinni, niin sun ote pitää itse asiassa aika hyvin. Ei ollut ongelmia sen gripin kanssa, eikä tuntunut siltä, että olisi mennyt tukkoon. Katsotaan nyt uudestaan, mutta siis mä suosin alataljassa vielä tällaista kahvaa, missä sulla on niinku tämmönen pystyote, tämmönen pasaraote, sen takia, että tää palvelee eniten mulla semmoista niinku tukkipunneruksen. Eli kun sä pyörätät tukin tähän reiseen päälle, niin kun sä pyöräytät sen rinnalle, niin yläselkä vetää sen tukin tuohon vatsan päälle ja kääntää ympäri. Jotenka tää on kun tehty. Mä en tiedä, onks nää on pikkusen eri kokoiset kahvat. Katsotaan kummalla koteen. Ei oo nyt suurta merkitystä, mutta tässä kanssa sama homma. Vedetään tiukasti kiinni. Sitten tehdään semmonen, ei ehkä suoranainen pito, mutta hyvin hitaasti alussa päästetään se paino takaisin lähtemään ja koitetaan räjäyttää se sieltä. Ehkä se puhtaus ei ole tässä se ykkösjuttu, vaan se, että saadaan se sieltä räjähtävästi tulemaan, että kun tehdään maksimitoistoa tukilla, niin sä voit sen pari sekuntia sä voit vetää todella raskasta rautaa rintaa vasten ja pyöräyttää sen tukin rinnalle ilman ongelmia. Katsotaan, tässä mua jännittää nyt tää käsi, mitenkä tää siitä tykkää, mutta ei, mutta kun katsotaan, niin sillähän se selviää. Tässä mä tein 3 settiä. Äskeistä tein 3 settiä. Ja tämän jälkeen mä tein jopa yhden semmoisen ei ihan överi, mutta semmoisen niinku, onko se nyt pull downi? Mä sanon sitä hiihtoliikkeeksi, mutta latseja tein sit vähän se vielä yhden semmoisen vähän rankemman setin tähän päälle. Mutta tätä tein 3 settiä ja mä tein semikevyillä painoilla ja mä pidän aika lyhyet tauot. Sen takia, että mun palautumisessa on vähän ongelmaa. Mä huomaan, että mun maksimivoimat on ihan hyvät, mutta sit rupeaa ruutin loppuun aika nopsaa. Niin nyt tehdään sitä, että ei vetä ihan niin kovilla raudoilla, mutta pidetään tauot sit näissä apuliikkeissä lyhyempinä. Ja mulla vähän niinku kiihtyy tää tahti aina loppua kohti, että ekassa lajissa siinä eka liike, niin siinä tehdään tosi rauhassa ja keskitytään ja sitten viimeisessä aletaan melkein juostain sarjat lävitä. Tällaista kello juoksee, koska tämän kameran kanssa kikkailu on aina vähän omanlaista, mutta
ruvetaan hommiin, niin päästään tekemään. Mä normaalisti tekisin haukkareita tälleen selkäpäivänä, mutta kun mä oon nyt kuntouttanut niitä, niin mä käyn nyt tekemään erikseen haukkarit. Niin nyt mulla on vähän aikaa tehdä tällaista yleiskuntohommaa, vähän apeuttoa ja niin sydämelle terveellistä liikuntaa. Niin tässä vaiheessa haluaisin nostattaa se sille kanavan sponsoreita, jotka mahdollistaa meikäläisen matkaa Madridiin, Espanjaan, Arnold Classicki, European Championship-kilpailu lokakuun puolessa välissä. Jos haluat mukaan tukemaan meikäläisen matkaa, niin laita koodia vaikka votes.ht@gmail.com sähköpostiin tai minkä tahansa somen kautta. Mutta mukana meikäläisellä on jo kehohuollosta vastaamassa Petri Osaavat kädet ja Kuokkalan kuntoklinikka, ja heille iso kiitos tuesta. Mä pystyn treenaamaan kovaa, koska nämä kaksi yritystä pitää huolen siitä, että mun kroppa toimii. Mä olen tämän vuoden aikana saanut niin isoja edistyksiä eteenpäin kropassani, että mä en pysty sanoa kuvaamaan. Panostakaa siihen kehohuoltoon. Kaikki treenaa kovaa, mutta tehkää yksi paremmin ja panostakaa siihen kehohuoltoon. Sekä Petri Osaavien käsi että kuntoklinikan kanssa mä oon tehnyt videoa, käykää katsomassa. Niin näette vähän minkälaista meininkiä siellä on, ja linkit löytyy Dessuboksista. Sitten totta kai meikäläisen ravinnosta vastaa kivijalkaputseri. Se on toiseksi paras paikka hommata proteiinia parhaassa muodossa, eli lihan mallissa. Paras paikka on suoraan tiloilta. Mutta jos et tunne karjatilallisia, niin eihän tää kivijalkaputseri tuntee. Ja taas se on itseensä sijoittamista. Hyvä ravinto mahdollistaa paljon asioita. Eli käykää ottamassa haltuun myös kivijalkaputseri. Tuotokset ette tule pettymään. Sen verran on vielä kesän jäljellä, että kerkee kyllä hyvin grillailemaan. Ja siellä kivijalkaputserilla tästä asiasta tietää kaikki. Sitten sikäli mikäli viihdytte hihattomissa paidoissa, mutta ette halua tylsää paljasta ihoa, niin meikäläisten tukijoista löytyy myös Jyväskyläinen tatskaliike Simply Tattoo. Simply Tattoolta löytyy tilat tuosta aivan Jyväskylän ytimestä. Käykää varaamassa aikoja. Simply Tattoolla on todellakin laadukasta tatuointeja. Siellä on pari artistia tekemässä, siellä käy paljon vierailevia artisteja. Ja sen lisäksi Simply Tattoo omistaja pitää myös joka vuosi tatskamessut, missä meikäläinen on juontamassa. Nyt on ollut kaksi kertaa ja ensi keväänä on taas
kolmannen kerran Jyväskylän Ilokivessä. Eli käykää ottamassa kaikki nämä kanavat haltuun, niin saatte tietoa heidän tapahtumistaan ja tekemisistään ja tatskamessuista ja muusta. Sitten tietenkin, jos suinkin viititte, niin ottakaa myös mun TikTok ja Instagram haltuun, samoin kuin tää YouTube-kanava. Jos tykkäsit tällaista sisällöstä, kommentoi sitä tuohon alapuolelle. Tai jos et tykännyt, niin kommentoi sekin tuohon alapuolelle. Toiveita saa esittää ja se olisi jopa suotavaa. Ja jos on kysyttäviä, niin nekin voi hoitaa tuonne. Jos sä osaisit antaa mulle vinkkejä, jos sulla on näkemys, että jotain voisi tehdä paremmin, niin nekin saa kertoa. En loukkaannu. Päinvastoin. Ei muuta kuin seurataan, tykätään, kommentoi ja nähdään taas seuraavan isomman ja vahvemman videon parissa isompina ja vahvempina. Yeah!